Moikka! Holistinen ratkaisukeskeinen valmentaja Mari tässä. Tänään mä haluaisin jutella sun kanssa siitä, miksi muiden miellyttäminen ei ole kiltteyttä. Ja tämän videon katsomalla saat vastauksen myös siihen, mitä seuraa, kun rupeat asettamaan terveitä rajoja sun omassa elämässä. Varsinkin me naiset ollaan aika kovia miellyttäjiä. Siihen on varmasti sellaisia kulttuurillisia syitä, että naiset on kasvatettu palvelemaan muita, jolloin aika automaattisesti oma itse jää sitten prioriteettijärjestyksessä niiden muiden jälkeen. Ja sen lisäksi sille miellyttämiselle voi hyvinkin olla juurisyitä, jotka johtuu sun omasta elämänpolusta ja kokemuksista aikaisemmin. Ja jos sä laitat kaikki muut aina itsesi edelle ja miellytät niitä, niin se ei ole kiltteyttä, vaan se on sen välttämistä, että sä tulet näkyväksi omana itsenäsi. Ja se miellyttäminen pahimmillaan voi johtaa siihen, että sä oot kierteellä kuin korkkiruuvi, etkä oikeastaan välttämättä ihan enää tiedä, että kuka sä itse olet ja mitä sä haluaisit ja mitkä sun tarpeet olisi, jotta sä voisit voida sun omassa elämässä hyvin. Ja sille voi tosiaan olla monia syitä, miksi käytännössä et uskalla olla näkyvä omana itsenäsi, mutta muiden miellyttäminen tarkoittaa sitä, että et pyydä, etkä kerro, mikä ei sovi sinulle ja mitä sinä tarvitsisit. Ja pahimmillaan se miellyttäminen voi olla sellaista, että yritetään ylläpitää rauhaa käytännössä hinnalla millä hyvänsä. Ja pitkittyneenä siitä seuraa hirveän helposti sisään patoutunutta taakkaa, joka sitten jossain kohtaa se yksi viimeinen pisara on liikaa ja sitten kaikki läikkyy yli sieltä astiasta. Ja usein siinä, ettei tule näkyväksi omana itsenään, on myös sellaisia syitä takana, että tietyllä tapaa sä yrität kannatella sen toisenkin ihmisen vastuuta ja suojella häntä itseään, hänen omilta valinnoilta ja teoilta. Se on aika haitallista pitkällä aikavälillä ihan kaikille ihmisille. Sen myötä sä et voi itse hyvin ja se toinen ei saa mahdollisuutta myöskään kasvaa. Ja on toki niin, että meille kaikille ihmisille ei ole välttämättä annettu samoja kyvykkyyksiä siihen kasvuun. Eli kaikki ei ole samalla lailla valmiita itse kasvamaan. Ja sitten jos sä olet tekemisissä tämmöisen ihmisen kanssa, joka ei ole valmis kasvamaan, niin siitä seuraa omat hankaluudet näiden rajojen asettamiselle ja sen kanssa harjoittelulle. Ja rajojen asettamisen kanssa harjoittelussa aika usein käy niin, että sit kun sulla on se viimeinen pisara läikkynyt sieltä sun omasta astiasta yli, niin sit sä menet semmoiseen vähän niin kuin vihaa ja aggressioon ja rupeat laittamaan niitä rajoja aika aggressiivisesti pystyyn. Eli käytännössä menet sieltä rajattomuudesta sitten sinne aggressiivisiin rajoihin. Ja ajan kanssa, kun harjoittelet kärsivällisesti rajojen laittamista, niin lopulta pystyt sitten hiissaamaan sitä sun rajaa vähän ei niin aggressiiviselle alueelle ja osaat sanottaa sitä lempeämmin, mutta suoraselkäisesti sitä sun omaa rajaa. Mutta se vaatii sen, että tämän prosessin yleensä käy kuitenkin läpi. Ja sitten tosiaan siihen rajojen asettamiseen liittyy tosi voimakkaasti se, että kuinka kyvykäs se toinen henkilö on kuulemaan ja vastaanottamaan ne sinun rajat. Eli vaikka sä olisit kulkenut oman henkisen kasvun polkusi tosi pitkälle ja oppinut hienoksi rajojen sanoittajaksi ja osaat välittää sun oman viestin helposti vastaanotettavassa muodossa, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että se vastaanottaja silti pystyy ottamaan sen vastaan. Hänellä voi tulla semmoinen todella voimakas vastustusreaktio. Ja käytännössähän kun sä laitat rajoja, niin joku muu ei enää saa sinulta sitä, mitä on saanut aikaisemmin. Ja toisaalta sinä et ole enää valmis vastaanottamaan sitä, mitä se toinen on sulle aikaisemmin antanut.
Ja tästä voi hyvin helposti tosiaan sit seurata se, että sinulla on hankalaa sen kanssa, kun se toinen vastustaa, eikä pysty niin kun, ottamaan sitä vastaan. Eli helposti tulee semmoista syyllisyyden tunnetta itselle. Sen kanssa täytyy pystyä elämään ja ymmärtämään, että se kuuluu osana siihen kasvuprosessiin. Ja sen lisäksi sä joudut käytännössä hyväksymään sen, että sä oot vähän niin kuin roisto sen toisen ihmisen tarinassa. Mutta muista kuitenkin, että tässä on kyse terveistä rajoista. Se on tosi epätervettä, jos elää täysin rajattomuudessa. Se on epätervettä ihan kaikille. Ja niiden terveiden rajojen asettaminen on hyvinvointia edistävää. Eli jos se toinen ei pysty vastaanottamaan sitä sun tervettä rajaa, niin sä joudut kohtaamaan hänen loukkaantumisen osoituksia ja pettymyksen osoituksia. Ja nekin kuuluu asiaan ja niistäkin pääsee yli, mutta on oma aikansa ja prosessinsa myös oppia sietämään sitä siinä rajojen asettamisen harjoittelussa. Ja useinhan me aloitetaan semmoisista henkilöistä, joiden kanssa se rajojen asettaminen on helpompaa, ja asteittain sitten pystyy ruveta myös harjoittelemaan rajojen laittamista semmoisille ihmisille, joille se tuntuu paljon vaikeammalle. Ja lopulta jäljellä on sitten niitä ihmisiä, joille se omien rajojen asettaminen voi tuntua lähes mahdottomalta. Hyvä esimerkki voi olla esimerkiksi suhde vanhempiin, koska se suhde on käytännössä aina pysyy sellaisena, että toinen on vanhempi ja toinen on lapsi. Ja jos siitä ei ole kasvettu semmoiseen tasapainoiseen aikuisuuteen molempien osalta, niin siinä on aika iso työ sitten ruveta asettamaan niitä aikuisena lapsena niitä rajoja sille aikuiselle. Että en hyväksy, että käyttäydyt mua kohtaan noin. En pysty antamaan sulle nyt sitä kaikkea, mitä sä kokisit tarvitsevasi minulta ja niin edelleen. Niin nämä on usein niitä tosi vaikeita rajojen asettamisen paikkoja. Ja sitten kun sä oot päässyt sinne asti, että oot ottanut sen ultimaattisen testin vastaan ja ruvennut asettaa rajoja sille kaikista vaikeimmalle ihmissuhteelle, niin siinä tulee varmasti pintaan paljon syvää kipua. Mutta koita myös muistaa, nauttia ja iloita siitä, että oot päässyt niin pitkälle rajojen asettamisen kanssa. Ja muista, että se lopputulos ei ole tässäkään kohtaa se tärkein, että pystyykö se toinen henkilö ottamaan ne sun rajat vastaan mukisematta. Sillä todennäköisesti tulet kohtaamaan paljonkin sellaista loukkaantumisen ja syyllistämisen kokemusta. Mutta tärkeintä on se, että olet uskaltautunut niin pitkälle ja olet löytänyt oman voiman laittaa niitä terveitä rajoja siihen viimeiseenkin ihmissuhteeseen. Ja tiedosta, että kunhan vaan pystyt sietämään sitä kipua ja epämukavuutta hetken aikaa, niin sun harteilta tulee mitä todennäköisimmin tippumaan aivan valtavan suuri taakka ja saat vapautumisen tunnetta sun elämään. Tämä video nyt pohjautuu pitkälti viimeaikaisiin omiin tuntemuksiin ja ajatuksiin elämästä, ja toki näiden asioiden kanssa on jo itse tehnyt pitkäänkin työtä omalla elämänpolulla, mutta kaiken tämän takana on myös ihan semmoista yleistä psykologista tietoa, ja jos tälläkin elämän osa-alueella kaipaat tukea, niin olen täällä valmentajana saatavilla. Ota rohkeasti yhteyttä.